Kevät. Vuoden aika, jolloin valoisuus lisääntyy ja luonto heräilee talven jälkeisestä unestaan, on saapunut jälleen kerran. Selviä signaaleita kevään saapumisesta ovat lämpötilojen nouseminen lisäksi erilaiset muutokset luonnossa. Valitettavasti kuivat ja lämpimät ilmat tuovat mukanaan myös ikäviä haittoja, kun ilmanlaatu heikkenee. Siitepöly saa limakalvot kutiamaa, katupölyt hampaat narskumaa ja auringon paljastama kotipöly mielen matalaksi. Kysyimme Luxian opiskelijoilta, mistä he pitävät ja mitä he inhoavat keväässä. Auringon paisteessa siitä, että on lämmin. En mä oikein muusta tykkää. Ötököistä. Siitä, että on kuuma ja että joutuu leikkaamaan nurmikkoa. Mä tykkään lämmöstä, auringosta ja sit kun kaikki paikat tulee vihreäksi. Ehkä siitepöly on yksi pahimmista, että se pistää kaikki paikat aina ihan tukkoon. Riippumatta siitä rakastatko vai vihatko kevättä, luonnoille ja eläimille se on alkusoittaa saapuva kesä yltäkylläisyydelle.